Jatkamme edelleen siitä, millainen on käteisen rahan tulevaisuus. Nykymaailmassahan käteisen rahan käytöstä on helppo päästä hetkessä eroon, mutta varmimmin se käy, jos ottaa käyttöön bittirahan. Ja tämä bittirahahan on virtuaalista rahaa, joka ei ole minkään keskuspankin valvonnassa. Sitä voi tallentaa kännykkään tai tietokoneelle. Suomalaisilla on ollut keskeinen rooli tuon bittirahan eli bitcoinin kehittelyssä ja nyt tuo työ on kantamassa hedelmää, sillä bitcoinin käyttöä on kokeillut jo monet kymmenet tuhannet ihmiset maailmassa ovat jo kokeilleet sen käyttöä. Ja myös toimittajamme Ami Assulin otti sen koekäyttöön. Hän selvitti, onko kyseessä pelkkä kupla vai vuosisadan paras keksintö. Minkä takia bitcoin on parempi kuin perinteinen valuutta? No, perinteisen valuutan arvo ei ole meidän käsissämme. Bitcoins are transferred directly from person to person via the net, without going through a bank or clearinghouse. Euro on tulossa ryminällä alas. You can use them in every country, your account cannot be frozen, and there are no prerequisites or arbitrary limits. Kyllä se tekniikaltaan on mun mielestä ehdottomasti tulevaisuutta. Bittiraha tai bitcoin on virtuaalinen internetraha, joka toimii erillään valtioista, pankeista ja päättäjistä. Mutta onko se vallankumouksellinen raha vai rikollisten pelimerkki? Ja kuka tai ketkä ovat sen takana? Aloitan hankkimalla bittirahaa. Useimmille ihmisille se helpoin tapa, jos haluaa tutustua tähän, niin on niiden ostaminen euroilla. No mihin ne laitetaan? Kännykkään tulee tämmöinen bitcoin-lompakko. Se on ihan ohjelma, niin kuin mikä tahansa tietokoneohjelma. Se voi asettaa mihin tahansa tietokone, PC-tietokoneeseen, Windows, Linux, Mac, se voi mikä tahansa älypuhelin, Android, iPhone, Nokia. Nyt olet tilannut bitcoinit ja nyt ne laitetaan sinne bitcoin-lompakkoon. Eli mä otan tästä sen sun lompakkosi osoitteen tällä. Aikaisemmin pokeriammattilaisena kunnostautuneen Henri Braden bittiraha-yritys pantiin pystyyn starttirahalla vain pari kuukautta sitten. Se sijaitsee siellä, missä toimitusjohtajakin, tietokoneen päässä. Sinne tuli. Joo, nyt voit maksaa vaikka vegemestassa tai netissä tai ihan missä hyvänsä noilla bitcoinilla. Muuten K-kaupassa. Ei vielä. Eli tässä on tämä kuitti tästä käteisostosta. Verot on maksettu. Kyllä, eli tässä tämä välityspalkki on euro 40, niin siitä menee 0,32 euroa, niin menee veroa. Kiitos paljon. Laitetaan kuitti tänne analogiseen lompakkoon nyt sitten. Bitcoinit syntyvät louhimalla, eli ratkomalla tietokoneen avulla monimutkaisia laskutoimituksia. Väärennökset estetään vaatimalla, että enemmistö verkon tietokoneista hyväksyy ratkaisun. Arvo määräytyy osakkeiden arvon tavoin kysynnän ja tarjonnan mukaan. Tässä meillä on yhden bitcoinin pörssin kurssikäyrä ja tuossa näkyy tietysti tärkeimpänä, mitä se on tällä hetkellä se arvo. Ja sitten voidaan tätä vihreätä linjaa seurata alaspäin aika-akselilla. Nyt näkyy, että se on vähän noussut tälle 8,7 euron tasolle. Tähän mennessä bittirahaa on luotu 80 miljoonan euron edestä. Se on pieni summa, jos sitä vertaa vaikkapa euroseteleihin, joita on liikkeessä 900 miljardin edestä. Vaikka Suomen Pankissakin seurataan virtuaalisten maksujärjestelmien kehitystä, bittirahan käyttäjä toimii omalla riskillä. Mitään takeita tai varmuutta siitä, että ne rahat voidaan muuntaa takaisin täksi viralliseksi rahaksi, millä kurssilla se voidaan tehdä, että se aina onnistuu. Mitään tällaisia takeita ei tämmöisessä valvomattomassa virtuaalirahajärjestelmässä ole. Mutta se ei silti ole laiton? Ei, kyllähän ihmiset saavat sijoittaa niin kuin, ja käyttää ihan minkälaisia pelimerkkejä tahansa keskinäisessä kanssakäymisessään. On Suomi ihan vapaa maa. Vaikka monopolirahaa, jos niin. Vaikka monopolirahaa, niin halutessaan. Edes bittirahamyyjät eivät osaa vastata kysymykseeni, kuka keksi bitcoinin 3 vuotta sitten. Salanimi on Satoshi Nakamoto, mutta se, mistä maasta keksijä tulee ja minne hän sen jälkeen katosi, on arvoitus kaikille. Voi olla kyllä, että siinä on useampi henkilö taustalla, mutta ei se välttämättä ole yksi ihminen. Onko se joku teistä? Mahdollisesti. Oletko se sinä? En ole minä. Mistä Satoshi Nakamoto oikeasti on kotoisin? Mistä maasta? Kyllä mä veikkasin Aasiaa. Ei Japanista. Tuskin.
ihan hyvä englanninkielen taito. Voisiko se olla tämä Lili Lehtokanta? Mahdollisesti. Helsinkiläinen vegemesto otti bitcoinit maksuvälineeksi pari viikkoa sitten. Lounasseurani on itse bitcoinin isäksi epäilty Vili Lehdonvirta. Hän on toiminut neuvonantajana muun muassa Angry Birdsien Roviolle, Sulakkeen Habbo-hotellille ja Maailmanpankille. Eli se olisi bitcoinia sitten 1,678 bitcoinia ja bitcoinia. Vaan euroissa? 14,74. Niin. Mihin tämä jälki jää tästä? Yleensä sitä kassakoneeseen vielä? Tämä jää BitPay-järjestelmään ja sitten siinä vaiheessa, kun me kotiutaan ne euroiksi, niin se siirtyy kirjanpitoon. Lähettää. Tässä ehtii ruoka jäänty. Ja sitten... Tuliko se sulle nyt? Kyllä. Itse varmennus menee suunnilleen samassa ajassa kuin pankkikortitkin. Oletko sinä Satoshi Nakamoto? En missään tapauksessa. Musta olisi tietysti hienoa voida sanoa, että joo, että mä oon luonut sen, koska se on todella nerokas järjestelmä, mutta ei missään tapauksessa mulla ole mitään tekemistä sen luomisen kanssa. Suomen Pankissa sanotaan, että tämä ei edes ole rahaa, tämä on niin kuin monopoliraha. Onko bittiraha sun mielestä rahaa? Suomen Pankissa ehkä ajatellaan, että euro ja dollari on ainoita oikeaa rahaa, mutta jos ihmiset käyttää vaihdon välineenä vaikka vehnää tai kananmunia, niin kuin historiassa on olemassa esimerkkejä, on käytetty, niin silloin se on rahaa. Myös rikolliset ovat huomanneet anonyymin bittirahan edut. Minäkin löydän linkkejä helposti. Miten voi esimerkiksi hankkia huumeita tai aseen huomiota herättämättä käyttämällä bittirahaa? Silti jopa keskusrikospoliisi miettii, onko se toimiva järjestelmä vai kenties taitava veijarihuijaus. Sehän on tosiaan oravannahkakauppaa, jonne voi suunnata varallisuutta ja mitään erityistä sellaista kirjanpitojärjestelmää ei ole, jota nykyinen lainsäädäntö tuntisi. Eri periaatteessa bittirahan avulla voidaan kiertää veroja, voidaan piilottaa rikollista rahaa. No, mä luulen nyt, että yhteiskunta ei arvosta, jos poliisi neuvoo, kuinka käyttää bitcoinia rikolliseen toimintaan. Semmoisessa niin kuin hypoteettisessa tulevaisuudessa, missä tämmöistä digitaalista rahaa käytetään niin laajasti, että mun on mahdollista maksaa, esimerkiksi tämän kahvilan olisi mahdollista maksaa tavarantoimittajilleen bittirahassa ja ottaa asiakkaaltaan maksut bittirahassa, niin silloinhan se raha ei missään kohtaa kulje meidän eurojärjestelmän kautta, eikä siinä silloin ole tämmöistä niin kuin kiinnityspistettä, mihin Suomen Pankki tai tämmöinen viranomainen pääsisi ikään kuin toimiluva vallallaan kiinni. Saan yllätysvieraan. Martti Malmi oli mukana bittirahan luontivaiheessa, rikastui ja osti voitoillaan asunnon pääkaupunkiseudulta. Hänet tunnetaan bitcoinien luojan, mystisen Satoshi Nakamoton kakkosmiehenä. Ollaan me satoja sähköposteja kyllä vaihdettu, mutta ei mulla ole sen enempää käsitystä tämän oikeasta identiteetistä kuin kenelläkään muullakaan. Oletko se sinä? No, niinkin on joku väittänyt, mutta en ole. No person controls it. No corporation controls it. And no government can control it. Bitcoin cannot be counterfeited. It cannot be diluted. It is controlled by all the people who use it. Sä olet sitten itsekin luopunut bitcoinien kehittämisestä. Minkä takia? No, se projekti tuntui tavallaan jännemmältä silloin, kun oli vain kaksi koodaajaa siinä. Nyt siinä on kymmeniä lahjakkaita koodaajia. Se ehkä oma osuus se ei olisi niin iso siinä. No, eikö sua harmita, kun muut tekee bisnestä tavallaan asialla, jota sä oot ollut kehittämässä? Ei ollenkaan harmita. Bitcoinhan on rahajärjestelmä ja se on vaan hyvä, että sillä tehdään bisnestä. Se on tarkoitus. Screwbanks! Use bitcoins instead! Niin Malmi, Lehdonvirta, Suomen Pankki ja jopa keskusrikospoliisi varoittavat ottamasta liian isoja riskejä bittirahan kanssa. Varat voidaan hakkeroida, arvo heittelee, eikä bittirahan tulevaisuutta voi ennustaa. Palaan lähtöruutuun bittikukkarokevyenä. Bitcoinin kanssa on se, kun sitä ylläpidetään sitä rahajärjestelmää ympäri maailmassa. On kymmeniä tuhansia tietokoneita, jotka ylläpitää sitä hajautettua tietokantaa tai kirjanpitoa, missä ne kaikki rahat liikkuu. Se on niin, niin iso ja valtava ja niin hajautettu, että se olisi niin käytännössä bitcoinin käytön estäminen olisi todella, todella vaikea. Se on sama kuin sä lähtisit sulkemaan koko internetin. If you're upset with the stupid bank fees, if you don't like the high fees for remittance,
Use bitcoins instead. Teidän elokuvateatterissa voi pian maksaa bitcoineilla. Miksi? No, ajateltiin, että tämä on tämmöistä kehityksen terävää kärkeä, niin olisi hyvä tarjota muitakin vaihtoehtoja kuin pelkät eurot.